Jag har vänner 20 samma barn och som sagt vinnaren är världsmästare för ett år framåt. På era platser färdiga. Gå! Som sagt, det är i allra högsta grad en taktikgren. Det hjälper inte med voima om vi får vart det far, utan det är nog samarbete mellan värlingen och paddlon som avgör alltihopa. Eli tämä on taktiikkalaji, ei missään nimessä voimalaji. Tietysti voimasta on hyötyä, mutta kyllä yhteistyö noiden kahden soutajan välissä, niin se on se, mikä ratkaisee, että kuka voittaa. Ja vaikka ruuhi on noinkin pienen näköinen, niin se vaatii aika paljon voimaa kääntää. Fastan sii ganska obetydlig ut ändå det högst också, ska ganska mycket kraft att man börjar svänga. Hej upp fläckorna lite nu hörni. Snailhetsan leder. Ganska övertygande om allting går bra. Och Ekstocksbrudan kom där strax bakom. Dessutom så ska han ha en bra balans, han som arbetar med handibärning i tänder, att det går lätt och tok. Snailhets kommer till första byte. Kom ihåg vad jag sa med det puffaste. Högstadsbrudan kom där till byte. Snailhetsan har en ganska betryggande ledning just nu. Men ingenting jag har gjort ännu. Mitään ei tarvi olla tässä vaiheessa vielä selvää. Vaikka onkin suhteellisen turvallinen etumatka. Brudan kämpar på. Snailhets ensimmäisenä vaihtoon suhteellisen turvallisen etumatkan.
Snilehats kommer upp sista raken och ska mot mål, de leder. Och Högstagsbrudan byter. Heja, heja! Just verkar det som att vi har våra världsmästare på ingång till mållinjen. Snilehats. Världsmästare Högstock damklassen Emmy Dahlgren, Alva Ylivalkama, Antonia Söderlund, Ida Manfolk, Liva Berg och Vilma Rönnqvist. Elikkä vuoden 2020 maailmanmestarit naisluokassa. Onneksi olkoon. Gratulerar. Och som en god tvåa kämpar Högstocksbrudan. Jättebra jobba. Hit åt det mål. Högstocksbrudan tulee maaliin hyvänä kakkosena. Anu Mitz Hanses, Maria Pärys, Teresia Björses, Susanna Hart, Kia Pohjanen och Mulla Bergkulla. Kommer som en god tvåa. I mål. Nu! Bra jobba! Elikkä nyt kilpaat sitten finaalipaikasta. Kristiinan kaupungin palomiehet, Lappertin palomieskerhon sekä Afrika Express. Latvias brandklubb har röda skjortor och har ju Kristinestad också, men vi kan nämna att de har inte en flytväst i Latvias boende. Jag räknar att de är osänkbara. Han är under skjorton, säger de. De har nog flytväst, de skulle glömma den i. Elikkä Lappertin palomiehet punaisissa paidoissa ilman pelastusliiviä, mutta pelastusliivi on kuulemma tuolla paidan alla. Ja sitten on keskimmäinen joukkue Kristiinan palomieskerho ja sitten meillä on Afrika Express lähinnä rantaa.
Vi börjar vara redo för start. Lafias poika får komma lite framåt. Våra platser! Färdiga! Gå! Brandmännen från Kristinestad och Lafjör är alldeles jämsides. Ser ut som att Lafjörs pojkan klipper på. Nähä, så det fullt ändrar sig. Noin äkkiä tilanteet muuttuu. Lappertin palomiehet hienoisessa johdossa. Lafjas puuan leidämen en högstockslängd. Och stas pojkan är alldeles strax baket. Och så har vi Afrikapojkan på tredje plats. Lafjasan kommer först i byte. Kom ihåg regeln, pojkar. Och så kommer Kristinestads pojkan strax baket. Afrika Express som tredje in och byt. Och nu har vi en kolari. Oi, det var ju inte så bra. Pieni kolari. Lafjas puuhan paddlaa på första plats. Och Kristinestads poikan på andra plats. Och Afrika Express byter som tredje. Lafjas poika med god marginal till andra byte. Stas poikan kommer baket som två. Men Afrika Express ångar upp ganska bra tycker jag. Lafjas poikan byter. Och nu är det sista etappen till mål. Och så har vi en kolari igen under broen. Sillan alla pieni kolari. Thank you.
Raffies poikan kompäs on Gudetto. Kristiines taas poikan kompäs Strax Baket. Sahavi Afrika Express på tredje plats. Heja, heja! Lafia Sansan vinnareidetta hiitti morno. Se kommer Afrika Express. Han spurta upp till en andra plats. Mycket bra gjort. Och går i mål som tvåa. Nu! Kristina stadspojkan fel lite mjölksyra i slutet. Kristina pojla iski vähän maitohapot. Mutta näyttävästi peruuttamalla maaliin. Se on applaudien paikka. Poikan backas nytti mål. Bra jobba. Okej, då ska vi jämföra lite tider. Ni har en några minuter på er om ni vill gå och köpa korv eller någonting, så finns det tid till er nu. Men vi ska försöka så fort som möjligt få till final. Elikkä muutama minuutti aikaa ostaa makkara vaikka. Ja vertaillaan aikoja ja saadaan sitten neljä finaalijoukkuetta, jotka kisaa tämän vuoden maailmanmestaruudesta. Och vi har fyra finallag. Vi har med hittills snabbaste tiden idag, som är 5 minuter 29 sekunder, Lafjärds brandklubb. Sedan har vi på andra plats på 5 minuter 45 sekunder Berglund team. Och så har vi BR Oilers och Luffens team på samma tid i final. Elikkä päivän nopein aika tähän mennessä on Lappertin palomiehillä 5 minuuttia 29 sekuntia ja finaaliin. Toiseksi nopein aika on Team Berglund 5.45. Ja seuraavat kaksi joukkuetta jakaa saman ajan 5.52, eli nuorisoseurajoukkue ja BR Oilers. Nämä neljä joukkuetta tänään taistelevat maailmanmestaruudesta. Längst ut har vi Luffernas laje. Bredvid dem så har vi Berglund. Så har vi BR Oilers. Och närmast stranden så parkerar Lafjärds brandklubb. Elikkä punaiset paidat on Lappertin palomiehillä
Sitten meillä on nuo valkomustat, niin on BR Oilers. Sitten on Berglundin tiimi. Ja keltaisissa paidoissa tuolla laitimmaisena on nuorisoseuran tiimi. Ja nyt sitten ratkotaan, että kuka on maailmanmestari vuonna 2020. Ja tänne on tultu voittamaan. Sitten mä oon ihan varma. Omen stunso veitvikem som je väsmestaro. Alli huppakymi hitti he veit jo. Lafjusporkan hana hemrit vaapendon byt bääling. Värtiin pojilla joku salainen asennevaihto. Eni klar? Pojra platsar. Färdiga. Go! Alli huuppa vilha sit namnoppu kaalin. Vandringspriises on me första priisidaa. Kaikkihan haluaa nimensä siihen hienoon pokaaliin. Historian kirjoja varten. Vi har Lyffenas tiime som svingar först. Paavi Oilers. Och Berglundaren alldeles sin och Brandklubbin alla tre i samma krungo. Lyffen har gått ut hårt från början. Nuorisoseuran Jukka on lähtenyt täysillä voittamaan tänään. Om ni trodde att Berglundaren har givit upp pitchen så trodde ni fel. Berglundin pojat ei meinaa luopua tästä kyllä leikistä oikein helpolla. Elikkä nuorisoseuran tiimi vaihtaa Kommi Huogregren poikarto. Muistetaan ne säännöt. Lyffen pitää first. Berglundaren som andra. Oilers på tredje plats. Och Lafjus pojkan Brandklubbin på fjärde plats hittills. Lyffenas pojkan har verkligen ett fint flyt nu. Det funkar perfekt mellan båda gubbarna så tog det hårt. Elikkä se näkee ihan heti, kun synkkaa noitten kahden välillä, niin silloin mennään lujaa. BR Oilers hait heldä jivi uppei. Kompääpäin bra, tredje plats. Lafjus poikan haller upp och sjunk. Ne on Taarin vatne mytjynyt.
Rangklubbinas poika gjorde en strong insats, men tyvärr så går inte världsmästerskap detta år. Och så kommer vi på slutrakun. Ollaan viimeiselle suoralle. Ja nyt ratkotaan maailmanmestaruus. Nu är det fråga om världsmästerskapsskennar. På kung och fosterland. Och Berglundaren leder med en halv öko. Luffen på en god andra plats. Berglund i teami johtaa. Ja menee loppujen lopuksi aika vakuuttavasti maailmanmestaruuteen. Team Berglund. På en god andra plats. Luffen. Nuoriso seuraa hyvänä kakkosena. Ja BR Oilers kolmantena maaliin. Vaffärin pojat kävelee maihin. Vaffies poikan vanrari muortom. Pojkar. Bra kämpa. BR Oilers. Tredje plats. BR Oilers palkintopallille tänä vuonna. Ja sitten makkaraa ja sitten teltalle ja sitten tuota palkintojen jakoon pienen päästä. Kyöpnä korvom niis nuoi. Redan far vi på prisutdelning till lokalen. Tack ska ni ha publiken att ni kom. Kiitos yleisölle, että tulitte taas tänä vuonna. Vi börjar med damlagen, om jag kan få upp hit på scen. Anomits Hanses, Maria Pärys, Teresia Björses, Susanna Hart, Kia Pohjönen och Moa Bärkylla. Öykstocksbrudan, samt Snailhats, Emmi Dahlgren, Alva Ylivalkama, Antonia Söderlund, Ida Manfolk, Liva Berg och Vilma Rönnqvist. Thank you.
Och i årets tävling så på god andra plats med tiden 7.26 så kom Öykstocksbrudan. Hannu Mits Hanses, Maria Pärys, Teresia Björses, Susanna Hart, Kia Pohjana, Muu Pärkylä. Och årets världsmästare Emmi Dahlgren, Alva Ylivalkama, Antonia Söderlund, Ida Manfolk, Liva Berg och Vilma Rönnqvist. Team Snellhats. Och då ber jag att få hit BR Oilers, Luffens lag och Berglund. Team Berglund, BR Oilers och Luff. Skål. Janne kommer då. I Luffens lag hade vi Lukas Lassfolk, André Engelholm, Antoni Engelholm, Anton Wik, Kenneth Lindbäck och Rasmus Lillkull. BR Oilers, Anton Rannes, Janne Smets, Jere Kuja Halkola, Roland Rosenback, Torbjörn Rosenback och Jari Hietikko. Och Team Berglund, Simon Berglund, Kent Berglund, Patrik Berglund, Sebastian Berglund och Kristoffer Berglund och Joakim Berglund. Och på tredje plats detta år, BR Oilers, tiden 6.16. Och sedan andra plats i årets tävling, Latvias ungdomsföreningslag. Och där tävlar Lukas Lassfolk, André Engelholm, Antoni Engelholm, Anton Wik, Kenneth Lindbäck och Rasmus Lillkull. Och till sist världsmästare 2020 i Öykstock i Lafjör, eli tämän vuoden maailmanmestarit, Berglund. Ni får diplomen om ni hittar dem.
Och övriga lag som har varit med idag och ställt upp så får ett diplom. Så ni får komma hit fram och leta med Roger. Allihop ska ha chips. Och imorgon startar bilparaden som vanligt klockan 10. Och klockan 11 så sparkar vi igång programmet sen på Lafjösdagen. Elikkä huomenna. Kello 10:00 autoparaatti lähtee liikkeelle. Ja sitten kello 11 Lapvärtin päivät avataan. Ja huomenna on paljon hyvää ohjelmaa taas, kuten edellisinäkin vuosina. No mycket bra program och mat finns att få imorgon, så välkomna åter. Tervetuloa. Voitko kertoa vähän sun autosta? No, auto on vuoden 1956 Chrysler Imperial. Moottori 280 heppanen. Siellä on automaattilaatikko, ohjaustehostin, jarrutehostin ja muut herkut. Eli ikkunat menee sähköllä, penkit toimii sähköllä, radioantenni toimii sähköllä. Ja, että se on tämmöinen luksusauto oikein. Oletko täällä ensimmäisen kerran vai oletko sä ollut aiemmin? No kyllä mä oon täällä käynyt monta kertaa, että en ihan tarkkaa muista, mutta varmaan 3-4 kertaa ainakin oon käynyt. Että väliin on jäänyt aina joskus vähän muutama kerta, mutta tää on hieno tapahtuma, niin täytyy tulla. Ja niin kuin näkyy, niin suosio vaan kasvaa joka vuosi vuodelta. Kuinka kauan sä olet harrastanut tää ajaa tällaisilla vanhoilla autoilla? No, mä sain kipinän 70-luvun lopulla. Ja aikaisempi auto mulla oli vuoden 56 Dodge Coronet. Ja sillä mä sitten ajelin. Mutta se oli semmoinen tavallinen malli, että mä sitten ajattelin, että pitää saada tämmöinen loistoauto. Ja niin mä sitten myin sen Dodgen ja hankin tämän Vantaalta projektina. Että yli 10 vuotta mä sitä sitten rakensin vapaa-aikoina, että se on ollut ihan atomeina koko auto ja niin poispäin. Että paljon on tehty töitä, että saanut sen tähän kuntoon. Mutta minusta se rakentaminen oli ihan yhtä mukavaa ja melkein mukavempaakin kuin tuo ajaminen. Että kun ruosteisesta romusta, niin sitten saa tällaisen, joka on voittanut paljon palkintoja kaikissa näyttelyissä, missä mä oon ollut ja kokoontumisessa, niin aina sieltä on muisto pokaali tullut mukaan. Se on ollut V8-makasiininkin, tämä autolehti, niin sen Monteris Helsingin näyttelys ja Tampereella ja monissa paikoissa on käyty näyttämässä sitä ja niin poispäin. Joo, ja sinne on Mikko ja pysy ruudit hannuja.
Paljon kaikenmoista myyntiä löytyy paikalta. Kyläyhdistys haluaa lämpimästi kiittää niitä yrityssponsoreita, jotka tekevät mahdolliseksi järjestää tällaiset Lappvärtin päivät. Har ni haft några mycket kunder? No, ganska många har vi nog haft här, men flera skulle kunna komma och trampa. Hur kom ni på idén att börja att man ska trampa ihop sin egen smoothie? No, jag är med, sitter i styrelsen för folkhälsan i Lappfjärd och folkhälsan arbetar för sådana här motionsfrämjande kampanjer och idéer. Och det här är nu ett nytt sätt då igen att försöka få folk att röra på sig lite. Och då lanserar man den här cykeln till stafettkarnevalen. Sen har den nu farit runt i Svensk Finland i sommar och nu har vi den här på Lappfjärdsdagen, den här cykeln. Kommer ni att fortsätta med det här? Vi lånar ju in den här så att den är nu med idag och eventuellt andra gånger när vi har någon sån här folkhälsan tillställningar, dagar och jippo. Elikkä traktorivetokisat lähestyy. Muutama fakta, några fakta. Alla traktorer, och jag menar alla traktorer som deltar i dagens tävling, så är byggda före 1970. Och de som minns så är här rydligt långsamma. Elikkä muutama fakta. Kaikki traktorit, jotka tänä päivänä vetävät, ovat rakennettuja ennen vuotta 1970. Elikkä vi kan ge en stor applåd åt Roger och Christian Björknes som ställer upp med ekipage idag så vi har någonting till dra. Och medvetarligen så äger då Nordens starkaste traktorn på orten idag också på ungefär 250 hästkrafter. Så är det någon som har mer än 250 hästkrafter så kommer sig upp med. Elikkä suuret kiitokset ja applådin paikka Björkneksen pojille Lappvärtistä, jotka mahdollistaa tämän kisan. Elikkä me vedetään heidän Valmettia, Valtraa ja Lietevaunua ja he kyllä omistavat myöskin Lappvärtin voimakkaamman traktorin tällä hetkellä, eli 250 hevosvoimaa. Eli se on mun mielestä ihan hatunnoston paikka.
Ensimmäisenä kisaamaan lähtee Nygård Jan-Erik Peruksesta. Sillä on Major-merkkinen traktori. Nygård Jan-Erik Suomen Majoridaa. Mitta 155. Så jag har inte fött den nu. Och jag är nog så gammal. Elikkä tämä majuri on rakennettu 1955. En ollut syntynyt ihan vielä silloin, mutta melkein. Viime tietojen mukaan, eli den sista informationen, så är hisin traktorin standardklass. Han har nog skruvat rysligt mitt jobb, men han vet inte säkert om han har fått mindre hästkrafter eller därmed. Elikkä tämä majuri kuulla standardiluokkaan. Jan-Erik ei tiennyt ihan tarkalleen kaikkisten ruuvaamisten tulosta, että onko tullut hevosvoimia lisää tai vähemmän. Ja nyt katsotaan, mihinkä majuri pystyy ja kannustakaa. Klappo hei! Dagens första fullpool. Elikkä se oli fullpool. Ei ollut huono esitys vanhalta majuilta. Polttoainetta se ainakin sai. Aika ruveteen kamelan majuun. Brentje Fuorema Pinskina. Eikö tämä hinta brinnuppi? En tiedä palaako kaikki polttoöljyyn, mutta hyvin meni. Aikalla lämpösenä käymään juuri hei Vanska Varmtunda muuta tuotiet, hei Bare Logos on fatas. Aikalla lämpösenä käy. Som följande så har vi Guy Berkula från Lafjö Ford, alltid varit ett populärt traktormärke och alla som har kört med Ford vet att de är rysligt bra både som bilar och traktorer. Elikkä Ford on aina ollut suosittu väline maataloudessa. Tämä traktori on rakennettu 1968, Hisin traktori 068. Och en Ford 5000 och Guy haitella trimmana seirani. Guykään ei oo rimmannut, vaikka mä kyllä epäilen se on rimmannut koko talven. Elikkä nyt katsotaan minkä Ford 5000 pystyy. Lykka till Guy. De tykkää nu on poikan, kun on sitaritraktorin, siinä on niin klapparotto. Ne tykkää kyllä pojat, jos niille taputetaan. Ne on kuin pieniä poikia. Oho! Siinä näkee kuinka paljon voimaa Fortis on. En siivan ymmärtänyt krafteri finns i att få. Det blir ett nytt dragbult. 15 tonnia ei oo mitään. 15 tonnia ett nafe att få 5000 hästava. Det kan vara rågar att ni får gå tillbaka till att det får 5000. Björkneksen pojat saa harkkia, jos ne, harkita jos ne hommaa tommosen Ford 5000. On mennyt rahat hukkaan kalliis Valtras. Näette kuinka kuljettaja katsoo, että missä on lyhin rata ja paras pito.
Siinä on hyvyys kodarakkaan ja se on reppeot paksuun, että se on sitä raahit ja sitä viisikä. Hei, unut ruulit ne klasterien, kun se liikinän klasterien. Hei. Lavit, wow, sua sijamalekeri triunen ne yhdään kumperi muun. Kakkosella mennään jo. Snukra puolar. Jag behöver inte vara så häftig, men vi brukar lägga bra här som det var gör. Siinä oli se lappärtilaisten salaisuus. Ei sen tarvitse aina olla niin paljon, jotta me tehdään vaan hyvää työtä. Som följande dragare så har vi en traktor som jag själv är en av de enda och första traktorerna jag har fått prova kört någon gång. Elikkä seuraavaksi vetämään menee semmonen raktori, mitä mä oon pikkupoikana saanut oppia ajamaan. Se oli punainen ja kaunis. Tämä ei oo niin kaunis, mutta punainen kylläkin. Ja se on Nuffeltti. Allihu. Elä he fansti monga liidari laffi, jos he fansti en naffiil. Gabriella ja Bennett Teir. Gabriella ja Bennett Teir. Siinä första traktorin se on leikeri Triu. Ensimmäinen raktori ja pistää kolmosen silmään vielä maalit. Jaa, siinä se tulee kolmonen! Nelosella mennään! Annan nyt fyra leikkla. Tuo fyra tulee. Ja fyntuu taas. Mutta toisella kierroksella tämä ei tule olemaan niin helppo. Elikkä kaikki on, tai 100 ihmistä ei ole nähnyt tätä ennen. Hei, hundrapat kunnasimme tässä itse fruuti. Iska draa 15 ton meidän syödetrösko. Elikkä vedetään 15 000 kilon taakkaa puimurilla. Aivan järjetöntä touhua. Ja sitten siinä on vielä pieni kuriositeetti, että siinä on parveke. Ja sitten sen perässä kulkee yleensä sauna. Elikkä siinä on kaikki yhdessä paketissa. Itse en skördetrösko som har en solterass. Och så har de en bastu som de drar på, men de har lämnat bort bastun nu. De visar inte riktigt drana en show off ännu, utan nu. Och hej igen, 19 från svenskarna har lagat ihop. En vår på skördetrösko. Och skördetrösko är riktigt dålig åt. Jag vet att Rosenlev har lagat skördetrösko länge och Volvo har lagat skördetrösko länge. Men Hitche var nog 19 ganska enastående 1908. Titta hur kom till tomsen trakten. Då här var någonting som mitt nine hade sett förut. Det var en överrum, aktiv och började vara skördetröskor som det var bara till tjur. Man behöver gärna mycket annan. Elikkä överrum aktiv oli 80 vuonna tehty puimuri ja se rupes olemaan niitä puimureita, että ei oikein tarvinnut tehdä mitään muuta kuin tyyrätä. Ennen sitä puimurin päällä tehtiin paljon muutakin.
mutta jonkunmoisen traktorin alustalle tehty puimuri. Siitä ollaan lähdetty kehittelemään. Elikkä ensin tuli Lauri Ketonen, sitten tuli ruottalaiset sen jälkeen. Lauri Ketonen big first, tuossa on lähtse svenskan baalit. Guzman dance. Ihan leikiten tullaan 15 tonnia. Ei mitään, painetaan vielä pilliä. En ole koskaan nähnyt noin vuosta puimurin kuljettajaa. Haluut sit tai kuljetrasta, kuljetrasta, no sit sen laadun itse hankilaa. Mä tuon täällä vahva osoittaa. Det som förriga fläckon sa, jag behöver se så häftig ut i bara ett ojmar. No joo. Tämän erän viimeinen vetäjä osallistuu Setor-merkkisellä traktorilla. Se on Setor 4011, eli 4011, 64 vuonna on rakennettu. Ja kuljettaja kertoi mulle, että pikkasen on vakiosta paranneltu, että jotakin pieniä säätöjä on tehty. Kalle Ranta, Tjör Setor, från 1964, en Setor 4011. Han säger att man lite har han nog justerat på ett och annat, men itna mycket, itna mycket. Och Setor var ju ett jätteberömt traktormärke. Setor och Hanomag. Setorit ja Hanomagit oli ihan tuttu näkö täällä pelloilla, täällä Lappärtin seudulla. Silloin 50-luvulla ja 60-luvun alussa. Lappnoot poikane, sista Dangunni sijaan Erik Dao. Hän ei pyssi tanstelle ruppetraktori. Ne ruunitat vi fuora toike program. He pengar väärt. Elikkä taputtakaa Jaan Erikille. Jaan Erik häipyy tämän jälkeen ja tuota se on mukava, että nämä pojat tulee mukaan leikkimään. Lite langsammar, pikkusen hitaammin, mutta tuota maaliin tultiin. Dance. Du kan ne vara bra märke det för mig. Kula korte och hyra med. Curiosity, että kan man säga möjligensa traktorin, att de hindrar med diffen i så han finns i en låda där heimhan. För det är spärrin toimarit nai, så he drar och pekulet som är drar. Elikkä yljeksen lukkoperä on vielä kotona pahvilaatikos, että jos se ylipäänsä pääsee maaliin, niin se on jo suoritus.
Mutta Mikaelia lämmittää, että silloin se edes siellä laatikos. No Mikael se rekkäri, että hän defendää heimipa Flodun edessä leitänä tätä rahaa. Suomanta Bönren var stolt och de var glad för den köpte traktoren sin, men idag sitter de och byter hytta bara med tona rutor och grejer som man ser ut som tjurhälter. Ännen näki kojetti ja hyvetti ja tynnetti hymyssä sui, mutta nykyään ei nähty. Istutaan tommosessa ilmastoitushytissä, mitä on tuttaneet hyvät. Mikael är världens stora applåd, de har ställt in i sin skruva i bådagsleden. Mikael är isat applådet, det är rätt så rummat. Näst sista drag idag så har vi hittat vidundre från Paros. Det var en sjöde trösko. Med solterrass och bastor och grejer. Jag vet att pojkan hyr ut under bastorna och om man tar kontakt med dem så får man hyr ut i en helg eller någonting. Elikkä nämä peruksen pojat, joilla on tämä puimuri, niin niillä on sauna ja ne vuokraa sitä viikonloppuisin ja kaikenmoista, että käykää repimässä hihasta, jos kiinnostaa. Ja Lappärtin päivät kiittää kaikkia osallistujia, jotka viittii joka vuosi tulla ajoneuvoilla tänne näin. Te teette tästä Lappärtin päivästä aivan mahtavana. Byaföreningen tackar allra ödmjukast alla dessa som äger dessa vidunderliga fordon och isar kom hit till Lafjösdagen. Det skulle vara en Lafjösdag utan gamla fordon. Så att ett stort, stort tack ska ni ha. Och jag hoppas att ni allihopa röstar idag. Det är ett sätt att visa att man bryr sig och att man tycker att det är roligt att när isar har hållit med tolka. Elikkä käykää nyt äänestämässä näitä vielä tänään ennen kuin lähdette kotiin. Se on hyvin yksinkertainen tapa näyttää arvostusta näille ihmisille, jotka jaksaa ruuata näitä vanhoja vehkeitä ja entisöidä hienon näköisiksi. Elikkä
ne ansaitsee sen kaikki, koska ne tulee tänne. Kaikki haluaa. Se olisi, ainakin mun mielestä olisi hirveä lähteä kotiin, jos kukaan ei ole äänistänyt mun autoa. Taikka naapuri. Kun maailman onnellisimman näköinen traktorin kuljettaja, niin se olisi tämä herra, joka voittaa sen kaupan. Tai ainakin mä äänestäisin. Tuli haippari kriisi maailman ja restaurantti, jossa on siinä yhdessä tyyppärät sua traktorissa. Sitä mun ostamisi. Rokatemman Jehandi Poitsin. Hei, Lindekas Jonas Poitsin from Paros. Kaikki kysyy, että kuka on toi noin iloisen näköinen. Se on Lindbäcki Jonnin poika Peruksesta. Lindbäcki Jonni tekee teille keittiön, jos te haluatte semmosen. Vilnää nyt sijoitsoska niitä kontaktme Lindbäckas Jonni. Oferesten sä lakaran precis kasam helstuotria. Ei se tarvi olla vaan keittiö, se tekee puusta ihan mitä vaan. Ja soittakaa Lindbäcki Jonnille, jos keittiö kaipaa remonttia. No niin, nyt sitten tämän kisan huipentuma. Kalle Ranta, Setor 4164 vuosimallia. Hieman on ruuvattu originaalista paremmaksi. Kalle Ranta, kommati draahitse, sista draaje, o. Han har en Setor från 1964 som man säger att han har nog skruvat lite hoppan. Och det kan ju allihop förstås förstå som skoda att det är inte riktigt originali, men han sa inte gärna riktigt stora saker gjort. Men han sa en vackran dag så ska han gärna stora saker ha. Kalle sanoi, että ei hän niin paljon ole ruuvannut, mutta jonain päivänä hän voi ruuvata vähän enemmän. Että voi vaan ajatella, että mitä sieltä sitten tulee. Ja se vaatii pikkusen ruuvaajan taitoja, kun tämmöistä traktoria lähdetään sitten modifioimaan, niin se ihan kaikilta onnistu sitten. Myös nää liite kunskaa päättämänskä laajentöde traktoa sankaa huotmenänskä haalla. Niin estä uorkaan kyllä ihan näin lapsiast muus on stelda ruppmena todde ovisuosii. Pikasta ruppollini lyhti. Heitetään pallo ilmaan ja katsotaan, että löytyisikö Laffäärissä jotakin tollasta, joka tulisi tänne baanalle ensi vuonna. Mä tiedän, että Laffäärtis kyllä on, mutta meidän tarvitsisi saada ne tänne kentälle. Ja veit nuote Finfrey Laffioita te traktoraa, me nyt mosso hiittää. Traktorpulling är ju absolut ingen machosport, fast ni tror henne, men hej är inte hej, utan han har faktiskt grundats med tanke på att man ska ha och ära om den gamla traditionen som har funnits. Elikkä tämä ei ole mikään macholaji tämä traktorpulling, vaan siinä on kyse taidosta, tiedosta ja sitten tuota, että halutaan kunnioittaa niitä vanhoja traditioita, mitä on ollut, että ne eläisi eteenpäin. Tämä ei ole vaan pelkästään urheilu, vaan tässä on paljon muuta taka-alalla. Kalle Ranta.
tuli vähän semmoinen fiilis, että kyllä se Kalle kaapit paikan näyttö, ettei kai siinä mitään epäselvää ole. Kiitos Kalle.